ratsastajat valmistautumaan Ratsukoradalle Meri Auterinen ja Flake, Jämsän seudun urheiluratsastajat. Tässä vaiheessa taitaa olla selvää se, että 0+0 on ratsastettava ja toisessa vaiheessa on alitettava aika 48.51, mikäli meinaa tässä kisassa sijoittua. Se on tämänhetkinen tilanne. Meillä on siis radalla ratsuku numero 31 Janina Airikainen ja Kaseen lähestyvät paraikaa estettä numero 4.